Tervetuloa pelaamaan arkkia tukkapeikon kanssa. Hyvää huomenta. Mitenkäs täällä on nukuttu? Otetaas vähän valoja tänne. Paljonkohan kello on? 4 aamulla, kyllä se on jo hyvä aika mennä munat keräämään täältä ja jos täällä ois vaan yhtään. Tässä vähän lisää valoja tänne. No eipä oo. Otetaanpa vähän kahvia. Ei oo muuta kuin ruskeita suklaamunia nyt. Yksikö siellä on? No. Sehän on hyvä se. Laitetaan se tänne. Ne sinä sinne. Täältähän puuttuu kohta tämä Spark Powderi täältä jääkaapista. Kylmäkaapista, niin laitetaanpa sinne vähän sen sellaista sitten. Noin. Sinne. Noin. Nyt taas kestää. Hyvä. Tosi hyvä. Ja mitenkäs sinä jakselet? Täällähän on tehty voi, että kun on tullut kivasti lannotetta. Otappa siitä lisää. Lisää lantaa. Ja mitenkäs täällä jaksella? Onko täällä munittu? No. Ossu nyt on munii näitä omia munia. En mä halunnut sun se... Ei! Tää on välillä niin... Dörpi tää peli. Koitas nyt, ei jaksa heti tässä aamusta. Hei! Nytkö tuli aamu? Voisin sitä lähteä ulos toisaalta tässä. Tappa sinä nämä... Viimeiset siitä ja... Sitten vähän jättää näitä... ylimääräisiä tavaroita tänne ja... Sitten kun sitä ennen kuin sitä lähtee tuonne ulos, niin voishan sitä... Vois korjata vaikka tän kirveen täällä. Noin, korjataanpa se. Lasitkin on vähän rikki. Laitetaan vähän teippiä sinne. Noin, nyt on sitten korjattu. Katsotaas miltä näyttää. No. Kai ne on niin hyvin korjattu kuin pystyy. Joo. Mitäköhän sitä sitten? Voisi käydä vaikka vähän sen katsomassa, että miltä täällä ulkona näyttää. Tänne on tullut... Tämä meidän tukikohtaa on rakennettu. Tänne on tullut uudet paikat. Täällähän on vaikka mitä voi, että hienot on mustat nahkahousut ja punaiset on työkalut. No tässähän tää on nyt sitten tämä doetikurs, joo. Vois ottaa vaikka sen matkaa.
Tule mukaan. Mennään katsomaan täällä. Ai kun on kiva päivä, eikö ookki? Voi että. Aurinko sieltä jo pilkistää. Mennäänpäs vähän vuorille keräämään vaikka metallia. Mennään yhdessä. Hieno tää auringon nousu. Vois oikeestaan istahtua tähän vähäksi aikaa. Tuppa tänne vielä vähän noin siihen, niin. Mä hyppään sun selkään, on mukava tämä satula. Voidaan tästä katella tätä auringon nousua. Mitäs tuolla on? Nonni. Jos sitä vähän keräis vaikka metallia sitten tästä. Noin. Ohoja. Oiskohan siinä tarpeeksi? Katotaas. 13. No onhan se aika hyvä. Nää ei nyt jaksa kävellä aamutuimaan takaisin. Ratsastetaan tällä. Tästähän vois vieriä alas. Ui. Sitä tuosta otettiin noin. Ai niin, pysy sinä siellä. Vaikka. Mennään tämä tänne nyt sitten ja. Puu tuosta vaikka sitten joo. Tuonne noin. Näitä metalleja voidaan tässä sitten. Joo. Sehän meni tosi hyvin. Monta metallia saatu. Sitä voisi oikeastaan vähäksi aikaa sitten. Vaikka mennä lepäilemään vielä tonne. Tuonne sänkyyn ei tarvitse tässä nyt tässä enempää. Joo. Älä on kiva nyt makkaa. Kiitos, että katsoit. Hyvää huomenta.